Ja tervetuloa sinulle arvon kuulijan tähän Blow Akatemian podcastiin. Jälkilöyly sessareille Arto Pietikäisen kanssa nauhoitetusta jaksosta, jossa Käsittelimme psykologista joustavuutta, hyväksymisiä, omistautumista, terapiaa, tietoisuustaitoja, kaikin puolin tapoja, millä mielestä voidaan harjoittaa joustavampi ja kaikin puolin virtaavampi. Onko mielesi nyt joustava, Jussi? Kyllä, se on ehkä sellainen taustaväsimys. Vähän luo selkeää tai on halua ajautua urassa, koska se on helppoa. <tota, kyllä. kyllä niin kuin podcastin sisältö ja kontentti varmaan niin kuin antoi ainakin paljon, jos ei luonut joustavuutta, niin antoi paljon eväitä joustavuuden luomiselle. Eli oli kyllä. Hyvä setti. Joo, itsekin koen ehkä, että Jonkin verran niin kuin jo podcastin aikana joustavu, joustavuutta syntyy pelkästään niin kuin Arton äärimmäisen miellyttävän ulosannin tai miellyttävän ulosantiin niin hyppäämällä siihen virtaukseen, niin se itsessään varmasti loi semmoista joustavaa ilmapiiriä. Mutta kuten podcastissakin sanottiin, niin että kuntosalilla, kuntosalikirjoja lukemalla ei opi, ei lihakset ei kasvu, vaan pitää vaan ilmeisesti myös tehdäkin jotain, mikä on itsellä kyllä täysin hämmästyttävä ajatus, mutta näin se ilmeisesti on. Ja niin kuin nyt en ollaan selkeästikin saatu uudenlaisia eväitä siihen, että mitä, mitä tota noin, tehdä sille mielelle, että se vähän joustaisi enemmän. No mitäs nostasit ensimmäisenä, mitä, mitä, jäi mielen päälle? No kyllä ihan tuo niin siis kuuslaitteinen mielen kuntosali ää, metafora toimii ihan todella, todella hyvin. Ja nimenomaan ajatuksella siitä, että, että se, on, se, on, hyvä, se on hyvä puntis. Siellä on niin monipuoliset laitteet, jotka myös tukevat toisiaan, että yhdellä laitteella työskentely, niin se, se antaa apuja myös sitten sille toiselle laitteelle, että kun sä vähän treenaat korea, niin kyllä sillä toisessa laitteessa on myös hyödyllistä, että nämä, nä la, laitteet täysin eristettyjen lihasten <totain> monotonista pumppaamista, vaan huomattavasti sofistikoituneempia. Niin. Fiilistelin jo ihan sitä niin kuin, äh, kuntosali, kuntosali tota noin, niin havainnollistusta. Se oli kyllä hyvä. Tälleen itsellä toki tämmöinen taustaperiaatteellinen pieni resistanssi siitä laitteista versus vapaat painot, niin ehkä mä visuaalisen itselleni sitä mielen punttisalia. <laughs> joo, joo ihan, <laughs> ihan sama, että mäkin niin kuin oma treenityylessä niin kuin yleisesti ottaen on vieroksunut kyllä niin, kuin, äh, niin kuin laitteita, mutta niin kuin, olkoon noin sitten semmoisia treenipisteitä, niin voidaan pitää että jokainen voi visualisoida sinne laitteet tai vapaat painot tai kuminauhat tai mitä tahansa. No se oli aika tässä podin jälkeen, kun ehittiin vähän tavalla jutella, niin kahvia, kahvia keitellessä, niin se, että Molemmille tullut heti vahva visualisaatio siitä, että olisi voisi käydä silleen, niin just niiden treenipisteiden kautta ja että voisi käyttää tavallaan vähän niin jonkinlaista retriittiä tai valmennustilaa sen mm. fyysisen tilan kautta, että on niitä pisteitä mm. ja käsitellä niiden kautta, niin se on, se on aika hauskaa. että Jäin jo miettimään body-aikana semmoista niin kuin terapiakeskustakin, missä on niin kuin nuo erilaiset miltä ne näyttäisi ja mitä siellä olisi. Niin totta. Jo, se jos se tämän... ei olisi välttämättä vain semmoinen kynä ja paperia ja niin, töitä, niin, vaan niin. se voisi olla niin kuin visuaalisesti, auditiivisesti, kineettisesti erilainen ympäristö ja sä kävisit sitä omaa työstä ja se assosioitus vahvemmin. Mm, kyllä. Niin, jokaiselle tonta, niin, vähän niin kuin se, että mistä nyt on puhuttu laitteena, niin jos miettii sen pisteenä, niin, niin kuin oma huone. Niin kuin, millä tavalla sisustetaan huone, joka tukee mahdollisimman paljon arvojen kirkastumista ja missä taas niitä konkreettia tavoitteiden asettamista. Niin. That's cool. Tai vielä parempi luonnossa omat pisteet. Niin, kyllä. Joo. Mutta mitä sulle jäi podcastista? Handuun. No kyllä tuo semmoisena lopputiivistyksenä mä sitten kirjoitin tuon käyttäytymisen tai semmoisen isoina avainsanoina tänne oman muistaripiirroksen otsikon viereen, niin käyttäytymiskeskeisyyden ja tilannesidonnaisuuden. Mutta nimenomaan mm. ehkä se käyttäytymiskeskeisyys, se resonoi hyvin vahvasti Mm. Kun oli se vertaus siitä, että yritetäänkö vaihtaa tai muuttaa jotain uskomusta mm. vai muuttaa käyttäytymistä ja antaa sen uskomuksen vähän niin kuin olla siellä rauhassa. Mm, kyllä. Niin siinä, siinä on, siinä on paljon itua ja paljon resonointia. Joo, ihan, ihan täysin sama, että just se tuntuu, että semmoinen todellisuuteen integrointi tai juurruttaminen oli niin kuin hyvin keskeinen osa, niin vaikka jopa hyvä omistautumisterapia, niin se on, niin kun, se on tosi magea ja, ja, tosi tärkeä elementti siinä, niin se kyllä niin kun resonoi itsellä tosi vahvasti. Ja justiin nimenomaan kanssa se tilannesidonnaisuus, että ei lähdetä luomaan jotain tällaisia kaiken kattavia universaaleja kymmeniä käskyjä, joiden mukaan toimiva niin kun, että Aina että no okei, missä se, että missä se oikeasti se toiminta tapahtuu ja mikä siinä on niin kuin viisasta. Niin. Niin, tota voisi miettiä, että tavallaan ne uskomukset on niin universaaleja sääntöjä. Niin, kyllä. Nimenomaan. Niin, vaikka sä ja... vaihtasit parempia uskomuksia, niin nekin voi olla vähän... Niihin tavallaan, vaikkei ne ole sellaisia ääriuskomuksia, niin silti ne on vähän epäkontekstisidonnaisia osittain, mm, Et niistä saattaa tulla semmoisia enemmän universaaleja sääntöjä tai ne saattaa mielessä vähän niin kuin sotkua ja assosioitua semmoiseksi. Mm, kyllä, jep. Joo. Ja se on niin kuin hauska, että miten niin kuin että mi, miten eri vaikka uskomisjärjestelmissä, uskonnossa tai vastaavissa niin kuin minkälainen suhtautuminen on niin kuin Miten, miten, tämä teema näyttäytyy siinä, että kun joissa uskonnoissa luodaan vaikka kymmenen niin käskyä, mitkä on niin kuin strictly like this, mutta sitten toissa on enemmänkin vaikka ohjeistuksia, vältä tätä tai näin, mutta mitkä ne, ne ei ole absoluuttisia, jolloin on enemmän niin kuin sitten nähdään myös se, että niiden mahdollinen tilanne sidonnaisuus se tolle, että, on ollut, että joskus, joskus, jokin asia, mikä, mitä pääsääntöisesti tulisi välttää, niin jos joissain Harvinaisessa tapauksessa esimerkiksi se voi olla viisasta. Niin, ja varmaan tämä on tosi iso tematiikka, katsotaan aukeako tästä nyt joku mutta <laughs> tavallaan voisi miettiä, että johtuuko uskontojen vähän rappeutuva asema varsinkin länsimaissa tosta, että se tavallaan se tilanne ja tilannessidonnaisuus ja käyttäytymissidonnaisuus, että kun ne, niitä tavallaan ne alkaa todistua vääriksi mm. jossain mielessä. Ainakin, ja ihmiset uskaltaa myös todistaa niitä vääriksi, niin se tavallaan rapeuttaa uskonnon asemaa, koska ne uskomukset ei niin hyvin vastaa todellisuutta, tai ainakaan ne pelottelut. Niin, niin se, siinä tulee vähän sama, mitä tota, jossain yläasteen päihdevalistuksessa, että missä sanotaan, että kun sä ekan kerran poltat kannabista, niin sitten sä, se on ekasta kerrasta koukkuu ja vähintäänkin pikkupsykoosiin, niin kun, ja se on kaikin puolin hirveä kokemus. Ja sitten kun joku vähän tupruttamassa, niin sitten että hei, tämä oli oikeastaan aika siistiä, niin siinä tulee, tulee, vähän samanlainen ilmiö sitten, että se, ei, se järjest, uskomusjärjestelmä ei mätsääkään täysin sen kanssa, että mikä se suoraan vaan to, mitä podcastissakin käsiteltiin, niin sitten se kyllä niin alkaa siinä pikkuhiljaa rappeutumaan. Niin, tai että esitetään porttiteoria ja sitten eihän ne kaverit ketkä, no ihan sama oli sitten alkoholikin tai mm. tupakka, niin ei se johtanutkaan mihinkään, niin miksi mullekaan mullakaan johtaisi? Niin kyllä. että tavallaan se vielä, kun se esitetään, puhutaan teoriana, niin se tavallaan kuulostaa aika isolta ja tieteelliseltä ja striktiltä, mutta sitten se käytännön validaatio, niin ne prosentit ei tunnu mätsäävä. Niin kyllä, joo sepä se. Ja toki siinä on sitten se mahdollinen haitallinen niin kuin puoli, että kun osoittautuu, osoittautuu vaikka, että näitä auktoriteettitaholta tulleet niin kun näkemykset on, okei, okay, tämä ei pitänytkään paikassa, että voidaan kategorisesti hylätä, että kaikki mikä sieltä tulee, vaikka sieltä voi olla ihan hyväkin juttuja, mutta niin kuin, että mikä on semmoinen ehkä etenkin nuorilla hyvin yleinen sitten ilmiö. Joo, se johtaa, johtaa moniin kategoriapolkuihin. Hmm. Mutta mitäs muuta? No, toi siistiä, että mä rupesin podcastin aikana hahmottaa sitä, niin kuin, niin kuin usein käytetään tällaisen navigointi metaforan kautta, sitä, että millä tavalla lähtee navigoimaan, tai niin kuin, vähän niin kuin, että millä tavalla sä pysyt virtauksessa tällä niin kuin laajemmassa mittakaavassa, että just, että kun sä lähet merille, niin sul, ensinnäkin sä tarvitset sen jonkun semmoisen navigaatioankkurit, minkä perusteella sä voit tehdä sen sellaisen laajamittaisen navigoinnin, olkoon se sitten pohjan tähti tai matka itään tai joku just niin tämmöinen arvo, mikä ei niin täyty, Vai just silleen, että nyt mulle oppimisen tukeminen voi olla vaikka tärkeä arvo tai niin kuin kasvu ja niin kuin Tämän tyyppiset, jotka antaa mulle semmoisen, niin että mulla olisi joku suunta siellä, niin kuin, että mitä, miten toimii siellä merellä, koska muutenhan se lähtee helposti siihen, että sitten lopulta pyörii vaan ympyrää. Ja sitten myös se, että sitten kun lähdetään liikkeelle, niin siellä alkaa niin kuin tulla todennäköisiä niin kuin tyrskyjä ja niin kaiken näköisiä haasteita, niin se, että siellä on joku semmoinen navigaatiojärjestelmä tukeva niin ankkuri, niin se auttaa justiin matkaamaan niitä tyrskyjä läpi, että okei, okay, et et mulla on tuolla toi pohjantähti, mitä seurata ja tässä nyt tulee vähän tämmöistä aaltoa että, tälleen, että kun seuraan tätä näin, niin todennäköisesti jossain vaiheessa tämä sääilmiö myös muuttuu. Mutta sitten se, että mun täytyy myös harjoitella niitä käytännön taitoja, just niin, niin selviämään niistä erilaisista sääilmiöistä, mutta myös niinku, millä ohjata sitä laivaa. Et niitäkin täytyy harjoitella, että se ei, just ei riitä, riitä vaan että sä sanot sailorille, että tai niin kuin, otat tuot vaan jonkun perustalla, että navigoi kohti unelmaa ja sitten tuu tota purjeveneeseen ja tänne merelle, että se on aika nopeasti karikolla tai jossain vähemmän toivotuspaikassa. Et sitten niin harjoitetaan myös niitä varsinaisia navigointitaitoja, missä iso osa on se, että sä pystyt pysymään siinä sillä sun reitillä, siitä huolimatta, että välillä tulee vastoinkäymisiä ja saattaa jopa olla, että sä eksyt vähäksi aikaa siitä reitiltä, mutta että sulla on kyky palata takaisin siihen, että mihin sä olit alun perin menossa. Ja oli niin hauska, mi, mi, koko ajan niinku eh, niinku havainnoista myös ton, ton, kautta, että mitä kaikkea siinä, siinä sitten niinku elämän navigaatiossa tarvitaan. Niin se oli ihan siisti. Joo, meri Mien, no, se voisi laittaa kokemuksen, mutta ehkä niin kuin mieleen on silleen hyvä, että sinä ei ole semmoista niin helppoa rantautumispistettä, että tavallaan, no voi ne olla vaikka muut ihmiset tai jokin tavallaan turva, mutta se, että pystyisi myös seilaa sillä merellä, että se ei ole vaikka sitä, että sitten kun on myrsky, niin mennään vaan kajuuttaan. Niin, niin ja kyllä. ollaan siellä vaan, että pystyy olemaan siellä myrskyssä, ja suhtautumaan siihen myrskyyn. Niin, ja se, että se sun ympäristö on koko ajan elossa ja liikkuva, muokkautuva, niin kuin mieli ja todellisuus nyt on, että ne on jatkuvassa liikkeessä ja niin jatkuvassa muovautuvassa. Niin merimetaforassa se on niin hyvin konkreettisesti voi niin ajatella sen, että kuinka eläväinen ja muokkautuvainen meri on jatkuvasti, välillä se on tyyne, tyynempi, ja välillä se on sitten huomattavasti myrskysämpi. Niin, että siihen voi vielä lisätä vähän leijereitä sillä, että se ei ole vaan se myrsky, vaan sitten siinä on myös tuo, nyt pomppasin pois, mutta menen siihen kautta takaisin. Tuota, niin, siellä on paskovia lokkeja ja aurinko paahtaa, vaikka tosi kuumasti ja kuivasti. Elämä tuntuu tosi tylsältä ja rutiinoituneelta. Mm, niin Tätä kyllä. Lailla, että siihen voi lisätä aika paljon. Ja hetkellisesti tulee seireeniä. Seireenit alkaa laulamaan, jolloin tarvitaan keskittymistä. Tai mä ajattelen sitä, että kun sä, siinä vaiheessa, kun oliko se nyt Odysseus jos vai kuka, että niin kuin teippasi itsensä mastoon kiinni, niin se on vähän niin, kuin, niin kuin vertauskuva keskittymiselle. Ja että kun sulle tulee siellä ne maailman halut ja himot ja kaikki tämmöiset nopeat pikapalkinnat alkaa laulaa seireenilaulu, ja Sulla on se tärkeimpi tavoite, mutta sitten se, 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 vaaditaan keskittymiskykyä ja tietyllä tavalla myös selkärankaa, mitä se voi. Ja niinku sitä omistautumista, mikä tuossa niin hot-mallissakin on, just, että, se, että no, mulla on jotain tärkeämpää ja arvokkaampaa kuin näihin tota noin, niin pikavoittoihin hyppääminen. Ja maston käyttämisen analogia tänä päivänä, onko se niin kuin lentokonetila? <laughs> niin, joo, kyllä. Se, joo, että, ja, tai lentokonetti, se, sehän myös, öö, ei, niin, joo, kun noi, tota, merimiehet sitten laittoi vahaa korviin, niin se ainakin on lentokonetila. joo, joo, se on, <laughs> se, on se on totta. No ei muuta, muuta sinne on tallentunut. Mm, no kyllä mä fiilistelin sitä kielellisyyden pataa, että se oli, tykkäsin sitä. Ja toki niinku Asterixia ja Obelixia on kyllä kulutettu paljon ja puoliso edelleen niinku vaan fani, että tuossahan niitä hyllissä löytyy about kaikki Suomessa julkaistut. Mm. <tä>, mutta se on, se on semmoinen tematiikka, mihin me ollaan kyllä joka kaudella enemmän tai vähemmän vähän niinku palattu siihen tietyn asteeseen niinku Tai ei ylijärjellisyyteen, mutta ehkä sen liikakäyttöön. Mm. Ja miten se, miten se, voi harhauttaa, niin se on kyllä tuo kieli ja kielellisyys on, niin kuin, se on hyvin kaksiteräinen miekka. Niin kyllä. Joo, ja miten niin podcastiskin nousi just se, että se on työkalu. Älyttömän hyvä työkalu. Niin justiin tämä tämmöinen supervoima, joka, joka, sieltä padasta löytyy, mutta sitten myös jatkuvassa käytössä olevana, niin kuin silleen, että ikään kuin sen käyttämistä ei voi lopettaa, niin sitten siitä muodostuukin huomattavasti vähemmän terve, terve työkalu. Että siihen, se oli oikeasti hauska verrata obeliksi, joka on, kun on pudonnut sinne pataan, niin on pakko käyttää sitä koko ajan, mutta sitten Asterix voi säännöstellä sitä, ja se on nimenomaan tilannekohtaisesti, että silloin kun tarvitaan sitä supervoimaa, niin sitten voidaan ottaa pikkuhörppyä ja tehdä mitä tehdään. Ja sitten se he, jossain vaiheessa laskeutuu pois, niin siinä, kun, siinä on eroa. No, tämä vähän palaa siihen Kamilla tuominen jakso, jonka varsinkin jälkilöilyissä pohdittiin tätä samaa, että se tietyissä konteksteissa vahva tai liiallinen järjenkäyttö on niin kuin voimantie. Vaikka mm. järki ja voima nähdään joskus niinku vastakkaisena, niin tämä palaa tähän. Ja sitten tavallaan joskus se vähempi järjenkäyttö voi olla viisauden tie. Mm. Ja tämä palaa just tähän, että Obelix on tavallaan pelkkää voimaa. Mm. Että sillä on yli yksinkertaista, mutta sillä ei tavallaan muita työkaluja. Mm. Niin ja sitten itse asiassa nyt kun jos miettii tuon voiman kautta, niin sitten just semmoinen, että sä yrität vaikka tukahduttaa negatiivisia tuntemuksia niin kuin positiivisilla ja, tai justi vähän niin kuin silleen affirmoida itseäsi se onkin parempaan tilaan, niin se on tietynlaista niin voiman järjellistä voimankäyttöä, sisäistä voimankäyttöä. Täällä on tätä, mä, en halua ajatella tätä. Mä oon hyvä tyyppi, mä hyvä tyyppi, mä hyvä tyyppi, mä hyvä tyyppi, Ei, musta ei tunnu siitä, niin se on niin tietynlainen sisäinen sotatanner, mikä ei sitten on justin niin flon kannalta ehkä se kaikista, niin kaikista hyödyllisenä. Niin ja toki on mielenkiintoinen, että sitten yhteisöllisestä mielestä ja sosiaalisessa mielessä, niin se, jos sä oot kielellisesti tosi monipuolinen ja taitava ja siihen takana on vielä niin kuin korkea hahmon tunnistus ja älykkyys, mm. niin sillä vaikka sosiaalisesti ja ammatillisesti voi pärjätä tosi pitkälle, mm. mutta sitten tavallaan tässä niin kuin ei se sinänsä ole huijaamista, tai kuulostaa että vähän hassulta vertaakselta, mutta silleen itseä ei voi siinä mielessä huijata, että sä et voi niin kielellä ratkaista kaikkea. Mm. Sä et tavallaan voi kielellä ratkaista kaikkia tilanteita, että sitten sä vaan vähän niin kasvatat sitä voimankäyttöä tai semmoista ajatusten insestiä, ja sä et pääse päästäsi pois. Mm. Niin, ja toi on vielä semmoinen, että jos on tottunut kielellä pärjäämään, niin on semmoinen, niin kuin, missä on tosi helppo yrittää sillä kiemurella myös niin niistä sisäisistä asioista. Ja kyllä voi ainakin allekirjoittanut sanoa, että sitä on tullut niin harrastettua. Sama, sama, kokemus. <laughs> on, kun jostain tavalla yhteisöllisistä sosiaalisista tilanteesta voi vähän niin puhua itsensä ulos ja paeta, mutta sitten tavallaan omassa sisäisessä kokemuksessa ja keho-mielisuhteessa, että tavallaan voi paeta, mm. että sä et voi kielellä kiemurrella ulos, se kieli, kieli vaan vetää sinut enemmän solmua. Kyllä, mutta silti voi kyllä yrittää hyvin pitkään, Toi, että, että vaikka se ei toimi, niin se ei missään nimessä tarkoita, etteikö sitä mahdollisesti esimerkiksi tekisi aivan järjettömän pitkään, niin se on ihan hauska. Niitä on hauska, että jos mieli on tavallaan sellainen naru, niin onko sitten kielellisyyden liikakautta, että sä teet itsellesi solmuja sinne? Niin, on se vähän niin kuin, uh, kyllä mulle se hahmottuu monesti semmoisena käsitteiden verkkoon kompa, niin kuin takertumisena, että niitä lähtee luomaan ja luomaan ja luomaan ja niin kuin ja sitten lopulta sulla on vaan semmoinen verkko ympärillä, johon lopulta sitten kompastuu, niin niin, ja se naru ei juokse, koska ne solmut jumahtaa mm. toisiin solmuryppäisiin, mm. joka on taas tavallaan voisi ajatella jyrkkänä kategorisointina. Mm. Vaikka, että tämä asia, tämä, niin kuin, tämä kielellisesti näin määritelty asia on paha kategoria, mm. niin se on tavallaan semmoinen niin isompi solmu siellä, mm. joka ei juokse läpi. Mm, kyllä. Joo, no tuosta to, to, tuli mieleen just vähän niin kuin kankean, mikä se oli, niin kuin jäykän mielen tapa hahmottaa ajatukset, tunteet, tulkinnat niin tämmöisenä niin kuin tosi konkreettisina tai niin kuin jämäkkinä, tämmöisinä tiiviinä paketteina, jotka voi sitten niin kuin toimia niin kuin sun havainnoinnin tiellä. Niin kuin, niin kuin, se jälkeen, kun he puhuit siitä niinku vähän niin kuin siitä jämmä, tai siis niin kuin, mä en muista, mikä se sana oli, mitä se käytit, että fundamenttia tai jäykkää. Ei, kun, sitä niinku koostumuksesta, että ne on jotenkin silleen niin, niin kuin tiiviitä tai semmoisia niin kuin uh, pakkautuneita, niin sitten se oli niin kuin siitä että niin kuin tuli tosi vahvasti mieleen se just niin teatterin lavasteina vähän niin kuin, että saat et tunnistaa tunnista lavasteiksi vaan sä ajattelet, että ne on a, niin kuin, ä, autenttinen representaatio todellisuudesta ja sitten sitä elää niissä ikään kuin lavasteissa, vaikka oikeasti niissä voisi vähän opasityö säätää ja nähdä silleen, no itse asiassa ei näy nyt ihan täysin paikkaansa pitänytkään. Tosi hyvä metafora tuo lavaste, että lavastus ja tuosta voisi pompauttaa semmoisen ei tarvitse tälle spin-offille lähteä pidemmin, mutta just työelämässä, vaikka se, että mitenkä organisaation jotkut niin sanotut säännöt, tai varsinkin jos ne on niin kuin kulttuurisia käytänteitä, niin niistä tulee melkein kuin fyysisen todellisuuden vastine ihmisille, että ei, ei noin voi tehdä, ei noin voi ajatella. Joo, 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 niistä joo. tulee semmoinen niin tosi syvä lavaaste, varsinkin kun niitä, Ajatella jotenkin, että minä en ole luonut sitä lavastetta, vaan täällä vaan on se lavaste ollut aina, mm. vaikkei kukaan ole määritellyt sitä lavastetta. Niin, ja kyllä kieli ohjaa meidän niin tapaa hahmottaa meidän todellisuutta, ja mitä nimenomaan jäykempi suhde siihen kieleen on, niin sitä todellisempaa. Että nimenomaan epätodet asiat kyllä niin muuttuu todeksi siinä vaiheessa, kun ne ohjaa käyttäytymistä sillä tavalla, että vähän niin kuin, sille, tai, luo semmoisia uria sille käyttäytymiselle, mistä, mistä niin se käyttäytyminen ei pääse pois. Kun sä uskot tosi, jos sä uskot tosi vahvasti siihen, että jos, jos, mä toimin tällä tavalla, niin joku suurempi voima rankaisee mua. Sä et toimi sillä tavalla, niin kuin, ainakaan niin kuin suurimman, niin kuin, et koska ja se, silloin su, sun käyttäytyminen on urautunut jollain tapaa, tai sen, sen pelkästään sen niin kuin ajatuksen tai sen idean mukaisesti, niin se on kyllä niin kuin, sinänsä tosi mielenkiintoista, että miten vahvasti semmoiset täysin päästä olevat asiat voi muuttua todeksi. Tai vaikka valtion rajat. Eihän tuo, niin kuin, sehän valtion rajat ole niin kuin, niin kuin syvimmässä mielessä totta. Et jos mä lähden kävelemään tonne noin, niin ei mä en voi nähdä missään niin Suomen ja Venäjän rajaa silleen, niin kun, toki siinä on ehkä pystytetty jotain niin ihmisten niin sen kan, mielessä olevan kartan perusteella on voitu kyllä tehdä jonkinnäköisiä totemipaaloja sinne näin, mutta nehän on täysin ihmisten heijastamia vaikka nämä rajat, jotka on myös sille, että ja jotka on myös sellaisia, että näyttäytyy muuttumattomina niin kauan, kun se kartta muuttuu. Että kyllä niin katsotaan, että on maailmankarta nämä valtioiden, niin kuin se varsinainen maasto on muuttunut loppuunsa aika vähän, mutta kyllä kartat on muuttunut, aika, elänyt aika paljonkin, mutta mm. ne, on, ne on kaikki vaan tapahtunut mielessä. Mm. pikku pikkutauon. tuohon äskeiseen teemaan liittyen, että miten jostain vaikka organisaation sisäistä jutuista tulee helposti todellisuutta, niin en siis tältä näkökulmalta ollut sitä, ollut sitä ajatellut, mutta olin semmoista tiettyä niinku byrokraattisuutta vastaan niin kyllä omissa firmoissa ollut politiikkaa, että mitään ei saa koskaan perustella itselleen eikä muille sillä, että näin on aina tehty. Mm. Et kaikkeen täytyy aina olla joku perustelu, ja jos semmoista ei ole, niin se täytyy niin kuin, ei, ei keksimällä keksiä, mm. mutta hakea tai sitten hylätä se joku ohjenuoro tai sääntö, mikä pohjautuu ei mihinkään perusteluun. Että tavallaan tuo oli niin semmoinen, nostan nyt omaa häntäni, että tavallaan nyt kun sen tajuaa, niin se oli tavallaan rakenne, joka estää niin kuin liiallista karttautumista, tai jäykkyjä karttoja. Mm. Niin, se, se on kyllä ihan hyvä, että jon, jonkin olemassaolo, aikaisempi olemassaolo ei riitä perusteeksi sille, että sen tulisi olla olemassa jatkossakin, etenkin vaikka niin organisaatiosta. Sillä on löydy, löydyttävä jotain sen niin kuin säännön tai toimintatavan olemassaolon ulkopuolista ja perusteita. Mikä on kyllä sinänsä hauska, että niin kuin aika paljon vieläkin toteutetaan kuitenkin sitten semmoisia käytänteitä, joiden lopulta ainoa peruste löytyy vain sille, että se on näin aina tehty. Ja se mahdollinen syy, mikä, miksi ne on joskus tehty, niin on hyvin kaukana historian uumenissa. Ja niin kuin mahdollisesti se relevanssi on jo kadonnut siitä. Niin ja en tuo tarkoita, etteikö niin olisi välttämättä toimittu, mutta <laughs> ehkä sitten just tilanne, kun mietitään perusteluita tai kysytään, Siinä tulee semmoinen pieni herääminen, että ai niin, täällä on tämmöinen. Mm, kyllä, jep. No mitäs jakson tematiikoista sulla? Mm. Mä, mä fiilistelen sitä yleisesti sitä niin kuin, vaiheisuutta siitä niin kuin, arvojen kirkastamisesta ja sitten niiden Niihin liittyvien taitojen omaksumista, että kuinka, et, et kuinka molemmat tarvitaan. Niin kuin taito ilman arvoja on vähän niin kuin se, sit sulle ei ole suuntaa, mutta jos sulle ei ole suuntaa eikä sitä kulkutaitoa, niin se ei vaan niin kuin, sit sä et pysty kulkemaan sinne. Niin, ja sitten just, miten merkittävässä roolissa se, että meillä on esimerkiksi tietoisuustaitoja, niin miten, miten se on sellainen vähän niin kuin ydintaito, siinä, että pystytään tehdä tosi monia muita asioita. Esimerkiksi ottaa muita näkökulmia, niin sun pitää lähtökohtaisesti ensinnäkin ky kyetä kytkeytymään irti siitä vallitsevasta näkökulmasta. Ja just se, että jotta ei sotkeinu niihin sääilmiöihin, niin on ensinnäkin nähtävä ne sääilmiöiksi, eikä niin ne itseksi. Ja myös sitten se, että okei, että nämä ilmiöt täällä on ei niin nä ei kai näe epä, epämääräistä möykkyä vaan se kokemus vaan että se pystyt huomaamaan ja tekee erottelua esimerkiksi niiden niin fyysisten tuntemusten ja tulkintojen välillä Eli, niin kuin teema mitä paljon podcastissa on mistä on puhuttu mutta ihan äärimmäisen tärkeä sen takia että se käytännön tasolla se ei aina ole helppoa mutta sen niin säännöllinen harjoittaminen ei ole sekä, se ei ole missään nimessä aina mukavaa, mutta tarkoitus ei olekaan niin kun, että asiat olisi mukavia. Mä, niin kun, että se, se, ei missään nimessä, että ei mukavuus vasta, sitä. On, on, tosi mukavaa, kun on mukavaa. Mutta se mukavuus on ehdottomasti se sivutuote, mikä tulee sitten sen niin kun, mulle lopulta niin kun se tiivistyy niin kun totuudellisuuteen ja totuuden kohtaamiseen. Niin siinä, siin on paljon kaikkea kivoja sivutuotteita. Mutta ni, mut niihin sivutuotteisiin fokusoitumalla, niin se harhautuu. Ja se tuohon vielä semmoinen, että miten isossa roolissa nykyyhteiskunnassa ja maailmassa on, tai miten korostuneessa roolissa tietoisuustaidot ja semmoinen kyky eritellä ja miten se vaikuttaa sensemakingiin, että jos mietitään tätä meidän koneistoa ja vaikka Dunbarin lukua, että 150 henkeä yhteisö on vielä niin kuin mahdollista hahmottaa suhteellisen hyvin ja tunteja mm. tuntea ihmistä ja luoda niistä niin semi-tarkka kartta. Mutta sitten kun meillä on tämmöinen kahdeksan miljardin ihmisen pallo, jossa on ihan niin kun, uskomattoman komplekseja rakenteita, niin tavallaan se ei se välttämättä, että, että pystyisi erittelemään ne kaikki, mutta pystyisi luomaan siihen vähän terveempää suhdetta ja niin kun, tarkastelemaan sitä myös objektiivisemmin, ettei joutu siihen kategorisointipeliin, että vaan kategorisoi kaiken jyrkästi ja yksinkertaistavasti ja mustavalkoisesti. Jep. Koska se on se sensemaking-tapa, jos ei tunnu kapasiteetti riittävän muuhun tai ei pysty ottaa ulkopuolista näkökulmaa. Tai sietämään sitä hetkellistä epämukavuutta, siitä, että ei vaan tiedä. Koska tietäminen on tietynlaista hallintaa, kun sä tiedät jonkun, niin sä saat sen boksiin ja sitten se on, sulla on homma hallussa, koska mä tiedän tänne. Mutta jos, se, jos et sä saa sitä boksiin, ja etenkin käsitteellinen, kun se on just niin kuin meidän koko olemus, että ei ole mitään tarvetta laittaa asioita boksia hallita, niin, mutta se on nimenomaan se käsitteellinen mieli, mikä haluaa ne asiat selkeisiin laatikoihin, jotta niitä voidaan sitten manipuloida sillä tavalla, että mikä edistää niin kuin omaa toimintaa, mutta jos kaikki ei voi saada sinne boksiin, ja se on just, että on se nyt vähän ikävä tunne. Tosi ennuste, sun on vaikea tehdä ennusteita asioita, mitä sä et pysty hallita, ja että sä et pysty taas ymmärtämään. Mutta sitten jos pystyy sietämään sen epämukavuuden, niin sitten se, se, voi myös ehkä niinku avata sitä sensemakingia siihen, että luodaan pikkasen niinku todellisempia karttoja, mutta jos ei ole sitä, niin sitten se sit on niinku mieluummin keksii niitä epätosia laatikoita, mut jotka niinku nyt sitä hetkeä. Kokonaisuudessa mm. Kokonaisuudessaan tuntuu, että tämä tavallaan periaatteessa jakson mihin voisi olla flow-elämästä. Niin. sanotaan, semmoisissa ydintaidoissa. Joo, siis, jos, jos, joku jakso olisi ollut, uh, tai, tai niin kuin on silleen, niin kuin, nimenomaan flow-elämässä niin makrotasolla, niin kyllä tämä jakso oli ehdottomasti sen ytimessä. Ja nimenomaan silleen vielä aika paljon konkretia sidottuna, eikä yhteen praktiikkaan, vaan siihen niin kuin kokonaisvaltaisesti. Kyllä, just näin. Yksi, mikä tulee vielä mieleen nostaa, mistä tykkäsin tosi paljon vertauksena, se chiliä ja kermaa. <laughs> Joo, kyllä. Se, oli, se oli tosi hyvä, koska se tavallaan se, niin hyvin konkretisoi sen, että, mm, että ne, niitä ei tavallaan, niitä voi täydentää, mutta niitä ei yritetä niin kuin poistaa. Mm, kyllä. Tai et voi poistaa sitä chiliä sen jälkeen, kun se on syöty. Mm, kyllä, just näin. Joo, ja sitten se niin, ke mulla se kerma näyttäytyy semmosena niinku siinä niinku taustahyväksyvyytenä, mikä, mikä pystyy kyllä su sulattamaan ja pitämään sisällään myös sen niinku kaiken chillin tulisuuden. Niin. Se on hyvä vertauskuva. Jes. Täytyyköhän pistetä tämä, tämä tota noin, niin podcast pakettiin Boksiin. Tämä, me olemme nyt hallitsemme, hall, tämä on meillä hallinnassa. Tämä on nimittäin ä, tiedoton ja tahdoton kone, mikä tottelee to, tota niin toimintaa. Niin minä voin hallita nyt tätä jälkilöylyä ja laittaa sen boksiin. Siitä mieli saa nyt pienen tyydytyksen. Kiitos Jussi tästä, tästä hetkestä ja kiitos kuulia. Muista pitää mieli avoimena ja joustavana ja virtaavana näkemiin. Like me.